Ensimmäisenä ja toisena heinäkuuta 1936 Suomessa järjestettiin jälleen eduskuntavaalit. Siihen mennessä Suomen poliittinen, taloudellinen ja yhteiskunnallinen tilanne oli jo vakautunut huomattavasti ja oli sitten mahdollista, että voitaisiin ajatella muullakin pohjalla hallituksen synnyttämistä kuin porvarillisella pohjalla. Jo vuonna 1934 Maalaisliiton vaikuttaja, kirjailija ja toimittaja Artturi Leinonen oli julkaissut artikkelin Talonpojan ja työläisen yhteisrintama, joka oli kehottanut Maalaisliittoa ja sosiaalidemokraatteja voimakkaasti harkitsemaan sitä, että ne muodostaisivat yhteishallituksen, joka sitten tekisi Suomesta vauraamman ja oikeudenmukaisemman maan, jossa olisi vähemmän näitä tulo- ja elintasoeroja. Puhemies Kallion mielestä tämä tieto on Sakari Virkkusen kirjoittamasta Kallion elämäkerrasta. Tämän kirjoituksen aihe oli sinänsä oikea, mutta ajankohta väärä. No, näissä eduskuntavaaleissa sosiaalidemokraatit saivat jälleen maalivoiton, peräti 38,6% äänistä ja 83 kansanedustajaa. Maalaisliitto pysyi suunnilleen ennallaan kannatuksensa suhteen, 22,4% äänistä ja 53 kansanedustajaa. Ruotsalainen kansanpuolue sai 11,2% äänistä ja 21 kansanedustajaa. Kokoomus sai 10,4% äänistä ja 20 kansanedustajaa. Isänmaallinen kansanliike 8,3% äänistä ja 14 kansanedustajaa. Edistyspuolue, jonka oikeaa siipeä johti pääministeri Kivimäki ja vasenta siipeä jo kahdesti pääministerinä toiminut professori Kajander, kärsi aika merkittävän vaalitappion saaden vain 7 kansanedustajaa, tosin 6,3% äänistä. Pienviljelijän puolue putosi 2% äänistä ja 1 kansanedustajan, kansanpuolue 0,6% äänistä ja 1 kansanedustajaan. Tämä oli sitten etu Maalaisliitolle, koska nämä pula-ajan puolueet olivat nimenomaan Maalaisliitolta saaneet ääniä erityisesti Pohjois-Suomessa. Vaalien jälkeen pääministeri Kivimäen vähemmistöhallitus vielä jatkoi, mutta syyskuun lopulla se kaatui lakiesitykseen valtio- ja maanpetoksesta asetettavien tai annettavien rangaistusten tiukentamisesta. Lakiesityksen mukaan joissain tapauksissa olisi pitänyt langettaa kuolemantuomio ampumalla. Ja juuri ennen tätä äänestystä kaksi edistyspuolueen kansanedustajaa, toinen heistä professori Kajander, poistui eduskunnan kahvilaan. Ja niin vaan kävi, että hallitus sai yhdellä äänellä epäluottamuslauseen. Presidentti Svinhufvud oli kovin harmissaan asiasta. Hänen mielestään oli todella hienoa, että näinkin kauan oli pysynyt Kivimäki vallassa, ja hänen mielestään myöskin Kivimäki olisi ollut tarpeeksi pätevä hänen seuraajakseen. Hänen mielestään tuo asia oli banaanin kuori. Eduskunnan puhemies Kallio näki asian toisella tavalla. Hänen mielestään Kivimäen hallitus oli jo siksi pahoin heikentynyt, että tällainenkin pikkuasia saattoi sen kaataa. No, sen jälkeen Svinhufvudin piti alkaa neuvotella puolueiden kanssa uudesta hallituksesta. Hän ehti jo kättä päällä sopimuksen tehdä tuon sosiaalidemokraatti Tannerin kanssa siitä, että sosiaalidemokraattiakin tulisi uuteen hallitukseen, mutta pian hän tuli jo samana päivänä katuma päälle ja soitti Tannerille asiasta. Tanner kertoi vastanneensa presidentille tylysti, sopiahan sitä hallitusta koettaa, mutta ilman sosiaalidemokraatteja se ei pysy kauan vallassa.
Sitten tämän jälkeen Svinhufvud pyysi puhemies Kalliota kokoamaan hallituksen. Hänen toiveenaan oli porvarillinen yhteishallitus ilman isänmaallista kansanliikettä ja tietysti pula-ajan puolueita. Siinä olisi pitänyt olla 7 maalaisliittolaista ministeriä, 3 kokoomuslaista, 2 ruotsalaista, anteeksi, 2 edistysmielistä ja 1 ruotsalaisen kansanpuolueen ministeri. Kalliolla oli toiset ajatukset. Hän kokosi hallituksen, jossa oli 9 maalaisliittolaista, 2 kokoomuslaista ja 2 edistysmielistä. Vaikka Svinhufvud oli osin tyytymätön tähän ministerilistaan, hän tiesi, että tulisi tarpeeton poliittinen kriisi, mikäli hän hylkäisi sen. Ja niinpä hän vastahakoisesti sitten lokakuun alkupuolella 1936 nimitti Kallion hallituksen, jonka oikeusministeriksi kohosi 36-vuotias maalaisliiton nouseva poliittinen tähti Urho Kekkonen, joka oli vasta heinäkuussa 1936 valittu eduskuntaan.